Joo, tuossa edellä soi Ilta Oulun joella, esittäjänä Veikko Ahvenainen. Joo, Hakkaraisilla on ollut ilakointipäivä tänään. Heidän pesintänsä on onnistunut viime vuodelta. Ja nyt ne aloittaa sitten uutta kautta munimaan. Harvinaisen isoja parvia niitä tässä onkin nyt, että vaihtelu virkistää. Ei ole aina niitä lokkia ja tuommoisia kaikkia sekarotusia. Ne on nuo hakkaraiset, niin ne on niin komeita lintuja, että siis kerta kaikkiaan, oi oi. Paljonko se kello on? 11.58. Saa nähdä, tulloko tuonne 12 lyönnit tähän samalle ääniraidalle. Tulkoopahan tää ei. Joo. Kyllä se tuo hanurimusiikki, niin se on komeeta. Tämmönen hieno biisi vielä ja hieno esittäjä. Kyllä. Joo. Siinä olisi tuota noin minuutin verran olisi reservissä tuota ääniraitaa, että alahanko nyt paukuttaa se seinäkello. No nythän se alkoi. Ajattelin, että se jatkaa huomiseen asti. Joo. Kyllä niitä lentelee niin, että niillä on kevättä rinnoissa. Alkaa lempi leiskumaan. Joo. Mutta pistetäänpäs tämä nyt tästä sitten poikki. Sitten ei muuta kuin oikein hyvää viikonloppua kansalaiset. Olkaa ihmisiksi.